Me pidetään osakkeet ja korkosijoitukset peruspainossa meidän sijoitussuosituksissa, mutta sitten siellä joukkolainapuolella niin lisätään vähän riskinottoa. Nämä syyssateet, mitkä tuossa elokuussa alkoi, niin on kyllä jatkuneet syyskuussa ja saaneet jopa vähän myräkän piirteitä tässä markkinoilla. Osakkeet ja joukkolainat on kaikki tulleet oikeastaan alas tässä, kun korot on nousseet ja sitä kautta sitten arvostuskertoimet laskeneet. Mutta tietysti tämä ei ole pelkästään huono asia. Jos lähdetään siitä joukkolainapuolesta, niin euroalueen yrityslainoissa, joka on kuitenkin kohtalaisen maltillisen riskin joukkolainaluokka, eli tämmöisiä vakavaraisia yrityksiä ja niiden joukkolainoja tai niiden liikkeeseen laskemia joukkolainoja, niin siellä jo luottoriskimarginaalit itse asiassa on sellaisilla tasoilla, missä ne on ollut aikaisemmin historiassa lähinnä taantuman aikana tai ei oikeastaan muuten kuin taantuman aikana. Eli siinä mielessä niin taantumaa on jo siellä hinnoissa. Ja toisaalta sitten taas niin tyypillisesti, vaikka jos tilanne menee taloudessa oikein huonoksi, niin totta kai ne luottoriskimarginaalit voi sieltä noustakin, mutta nykytasoilta 6-12 kuukauden aikajänteellä niin tyypillisesti nämä lainat on jo tuottaneet aika hyvin ja sen takia niin meidän mielestä nyt on hyvä hetki mennä sitten tai sijoittajan lisätä niiden painoa siellä sijoitussalkussa ja nostaa ne ylipainoon. Maailmantaloudesta oikeastaan länsimaisten tai teollisuusmaiden talouksissa niin luvut on olleet jopa pikkusen parempia tässä kuin mitä on ennustettu. Eli vaikka tämä talousnäkymä on synkentynyt, niin itse asiassa nyt tässä nämä aivan viimeaikaiset luvut on olleet jonkun verran parempia kuin mitä on sitten odotettu tai mitä nämä synkentyneet odotukset on antanut ymmärtää, mutta kyllähän tässä tämä näkymä myöskin tulevaisuuteen katsoen tai seuraavien kuukausien ja vuosineljännesten aikana niin on hyvin epävarma ja se on yksi tärkeä syy siihen, minkä takia meidän mielestä kannattaa olla kohtalaisen varovainen siinä riskinotossa sen oman pitkän aikavälin sijoitussuunnitelman ulkopuolella. Osakkeiden arvostuskertoimet on itse asiassa laskeneet jo sinne alueelle, mistä ne tyypillisesti on sitten pompsahtaneet ylöspäin, ja se on tarkoittanut myöskin sitten ihan hyviä tuottoja, eli aikaisempien kriisien aikana, niin kun katsotaan globaaleja osakemarkkinoita, niin semmoisesta 11-14 PE-kerroin, eli tulosperusteisen arvostuksen väliltä, niin on hypätty sitten ylöspäin ja lähdetty uuteen kurssinousuun, mutta tietenkin se alue on myöskin kohtalaisen suuri, eli on tässä vielä siinä mielessä, jos näkymä heikentyy entisestään, niin kyllä näissäkin laskuvaraa. Tulosennusteet on tälle vuodelle nousseet aika voimakkaasti ja itse asiassa ensi vuosillekin niin se tulospotti, mitä ennustetaan, niin se on jonkun verran tässä noussut, mutta kuitenkin huomattavasti vähemmän kuin tämän vuoden osalta, mikä on sitten johtanut siihen, että nämä tuloskasvulukemat ensi vuodelle, mitä analyytikot ennustaa, ja myös itse asiassa seuraavalle vuodelle, niin on kohtalaisen varovaisia. Ja jos nyt ajatellaan, että tässä jonkun asteista talouden heikkoutta on edessä, niin todennäköisesti ensi vuoden ennusteita voidaan joutua vielä jonkun verran laskemaan, mutta ne tulokset tyypillisesti myöskin sitten palautuu sinne aikaisemmalle uralleen ennen pitkään. Ja voikin olla, että sitten vuoden 2024 ennusteissa, niin ainakin jossain vaiheessa nähdään jo selkeätäkin nostovaraa, eli vaikka tässä nyt tällä hetkellä näyttää asiat hieman haastavilta, niin sitten sinne vähän pidemmälle tulevaisuuteen katsoessa, niin tilanne ei ole sitten kuitenkaan aivan niin synkkä. No sitten jos katsotaan sitä, että mitä tämä kaikki tarkoittaa tulevien tuottojen näkökulmasta, kun arvostuskertoimet on laskeneet ja korot nousseet, niin sijoittajalle se tarkoittaa selkeästi parempia tuottoja. Ja nyt toki sekä valtionlainojen eli niiden kaikista matalimman riskin lainojen että sitten yrityslainojen, riskiyrityslainojen ja kehittyvien korkomarkkinoidenkin korot on nousseet aika voimakkaasti. Ja itse asiassa myös osakkeiden tuottonäkymät on parantuneet, eli vaikka tässä on epävarmuutta edessä, niin sitten kun katsotaan sinne parin kolmen vuoden tähtäimellä eteenpäin, niin nykytasoilla on jo ihan houkuttelevia tuottoja kyllä näköpiirissä ja sen takia sijoittajan kannattaa olla tässä pikkusen toki varovainen, koska riskejä on aika paljon ilmassa, mutta ei kannata heittää ihan kirvestä kaivoa, vaan ennemminkin sitten hajauttaa sitä markkinoille mukaan lähtemistä. Esimerkiksi kuukausisäästäminen tai joku muu säännöllinen säästäminen toimii tähän ihan hyvin.
Ja sitten jos on isompi potti, niin voi harkita sen potin sijoittamista vähän pidemmällä perspektiivillä, eli useammassa pienemmässä erässä. Mutta kyllä tästä eteenpäin, jos katsoo vaikkapa 5 vuoden tuottoa, niin aika suurella todennäköisyydellä niin ollaan kuitenkin jo sitten huomattavasti paremmassa jamassa.